Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt otetaan viimeinen rutistus Viestan kanssa. No on keskiviikko. Sitten on niinku tää keskiviikko ja torstaipäivä aikaa. Ja vähän perjantaina aamusta sitten tietysti, mutta mä tulin kotiin, niin tai piti ensin tulla työpäivän aikana tuomaan tuo auto takaisin, kun se oli mulla kärryllä töissä mukana ja sellaista, mutta ei mitään. Tuolla rälläkät laulaa ja pakkelia on jo vähän levitelty täällä sillä välin, kun mä oon ollut töissä. Ja mennään kattoon nyt, mitä täällä on tapahtunut. Katto on pellillä ja siinä on vähän pakkelia, siellä hierotaan nyt lisää. Semmos. Kompurankin huolsin, kun tai huolsi, mutta päästiin vete tohon lattialle. Ei se ihmeä vähän siellä oli, vaikka se on pari vuotta tuossa huutanut. Ei kauhiasta. Nonni. Mä aloitan sitten luultavasti nyt seuraavan yön, niin mä teen tätä autoa. Meen samalla silmillä sitten töihin. Motorsportti on raakaa, mutta rehellistä. Jatketaan. Yhdet hio autoa ja kello rupii olemaan vissiin jo 8:30 ehtoolla. Mä aloitan tästä sitten, kun nuo saa hiottua ton homman, niin aloittelen ton, mikä toi muut hommat tässä nyt. Tällä välin on vähän lattiaa siivonnut. Onneksi ei tarvitse vasta kun 7 töihin, niin jo hyvin 6 asti aamulla aikaa tehdä auto. Täytyy kyllä sanoa, että kyllä ihminen on tyhmä. Mutta mitä ei motorsportin takia ja kontsan takia tekisi? Ei mitään. Lähdetään hetken päästä kuvailemaan, mitä saadaan yön aikana tehtyä. Ihmetellä. Kitin levittäjät ja hiojat lähti. Kello on 9:50. Nyt alkaa mun vuoro sitten. Mennään sit toi katsomaan. Että mitä tästä nyt sitten ruvetaan tekee. Siinä se on. Hiottu ja paklattu. Ovi narisoo. No ihan nekana. Sitä nyt ei lue tos mulla, mutta tuosta rälläköitiin siellä testillä vähän pois. Mä ajattelin, että mä leikkaan tuolta auki noi molemmin puolin ja teen tuota pyörän pesää isommaksi ja sitten mun täytyy tätä tolopan yläpään kiinnitystä viedä vähän tonne päin ja tuolla ei ole ihan tarpeeksi tilaa renkaalle, niin lähdetään siitä nyt liikkeelle sitten. Täytyy ottaa nyt pyörä pois ja sain mä nyt tos, kun ne Vertanen ja Kari tätä hioja teki, niin mä sain lasin pyyhkiä toimimaan ja moottorikin kärähti, mutta onneksi oli tuossa varaviestas uusi moottori. Tässä olikin aiemmin AX:n lasinpyyhkien moottori, mä oon se aiemmin laittanut tähän. Tein tohon tommosen tohon vaihdekepin eteen. Siihen tuloon pyyhkiät ja sitten pissapoika. Pissapojan säiliö täytyy varmaan hakea joku muutama 2-3 litra. Pistän se varmaan vaan tuohon taikka sitten tuonne jalkautilaisen. Se ei tarvi sen isompi olla. Ainakaan nyt toistaiseksi. Ja sitten
Ari, se on niin kuin ladon novi. Mutta saa naristakin. Kuuluu vähän tämmöisessä autossa hiukan narista. Joo. Voi voi. Ruvetaan töi. Se on laitettava tallin ove kiinni. Ettei naapurit herää, kun tää rupia rälläkkä soimaan nyt. No niin. Nyt olisi pyöränpesät suurennettu tuolta tonne sisälle päin 3 senttiä. 3 senttiä ja täältä sitten kans vähän ja tuolta kans. Me voidaan siirtyä toiselle puolelle. Täällä on vielä paklaukset kesken. Tohon täytyy paikka tehdä ainakin. Ei varmaan paljon suurempia tälle puolen tarvitse tehdä enää. Tää on muuten ihan jees. Tämä. Mut ei mitään. Siirrytään tälle puolen sitten. No joo, pyöränpesät olisi valmiina ja kello on puoli yö. Puoli yö ja vielä täytyisi vähän Panhardilta, vai mikä toi? No kumminkin poikittastuella, niin hiukan vielä säätää sitä. Sitten olisi tää takapää, pitäisi olla ihan tikis kyllä kisoihin. En tiedä. Ai, jos meis maat. Eikö siellä, onko jollakin, jos se perjantai lauantai vai aikaa vielä tehdä? En tiedä. Oho. Semmosta. Mutta säädetään tuo panhaartti ja pistetään tää pyörillensä ja semmoista. Jaha, kai mä luovutan. Kello on nyt 12:30, kai täytyy mennä hetkeksi huilaamaan. On sitten ainakin huomenna virkiämpi. Ei tässä nyt suhteessa ihan mahdottomasti ole enää hommaa tässä autossa, kun Vertanen saa sen maalattua, niin mulla on sitten loput. Räjähdyssuojaajat on peränvaihdan sitten vielä, tai mä teen nosturilla sitten, on vähän mukavempi. Mutta ei siinä niinku pyöränpesät on nyt tehty. Nuo pleksit ja kaikki on leikattu niinku valmiiksi. Väliikkuna ei tarvitse vetää kuin tiivisteet. Keulamuovit on pihas. Roiskeläpät täytyy hommata. Öljyt ja suorati. Tein sinne niinku jäteen lisäiskarit. Ovet roikkuu sen takia, kun en ole kiristänyt niitä. Tosiaan niin, olemattomia öljyn kerää ja ei noskaan huome. Kyllä mä luulen, että mä saan ne huomenna aika pitkälle tehtyä töitten jälkeen nuo kaikki ennen kuin Vertanen rupeaa maalaamaan. Niin nyt lähdetään huilaan. No niin, nyt on siinä mallissa, että vähän putsataan tosta vielä ja peretään vellit niska. Sitten pääsee tekemään loppuhommi. Oi, annetaan vähän huikkaa kompuralle. Väriä tuloo pinta. Pikku hiljaa. Siellä maalata. Mä tulin nyt siksi aikaa vähän sohvalle huilaamaan, kun kello on 6:55 ja nyt mulla alkaa sitten se oikeasti se yövuoro. Nyt on sitten pakko saada yön aikana kaikki ylimääräiset jutut tehtyä.
Mutta eiköhän se siitä. Sitten. Mennään sohvalle vähän. Tunnin mä makasin sohvalla ja mä sieltä nousin ja totesin, että ei tässä mitään saa levättyä, niin lähdetään katsomaan, että onko se jo maalis, ja koska tässä pääsee itse jatkamaan hommi. No joo, kello huiteloo jo. Se on melkein 1:30 yöllä. Mutta toi. Tässä onkin nyt touhuttu aika lailla. On saatu kivisuojat ja keulaa vähän. Katsotaan. Mä käyn kuvan, niin katsotaan. No joo, on saatu muovit, sitten vähän verkkoja, sitten on hinauslenkit, kivisuojat, sitten on vähän hahmoteltu näitä lokaria. Tuolta täytyy vähän leikata vielä pois, kun piti pistää sen verran korkealle. Sitten on pleksit laitettu etusivulasiihin ja takapleksioon ja ne on tiivistetty toi juttu ja tässä vielä naskaariverkon laitoon se tulee tuohon sitten juu ja vielä olisi sitten vöihin sokat ja pientä puunausta ja vähän oveen pelliä ja se perävaihto hit kemppilääseksi ja pissapoika ja ton puhaltimen mikä on tuolla, niin mä pistän sitten varmaan luultavasti vasta kisapaikalle, että jää sinnekin vähän jotain touhuamista. Ja sitten Niiri ja Roisken läpä puuttuu. Muuten se rupiakin olemaan. Niin ja värikin on tullut päälle. Konepelti on vähän lohomuun. Se olisi saanut kyllä periaatteessa melkein vaikka olla kius, mutta ei ole ollut tähän. Joo, ei mitään. Kyllä nyt täytyy. Niin ja tonne pistin noi sivupellit tonne poskiin. Semmosta. Nyt on taas aika lähteä huilaa. Moro. Perjantai aamu ja 7 tunnin päästä täytyy lähteä. Vielä on pientä pajotettava, että heitäs. Ajettiin auto kärryille ja lähdetään nosturille tekemään viimeistelyhommi. Raseviestä. Öky. Vielä kerran näin ennen kisoja peräsi leviäksi. Tai ei se nyt rikki on, mutta siis se ei pitänyt, niin täällä on nyt vanha murikka kempattuna lukkoon. Se heitetään sitten paikallensa sinne. Aika pia. Kauhia ärrelli päällä näin perjantaina. Kello rupii olemaan 3 ja pitäisi olla menossa kauhia kyytiä Honkajoille, mutta hetken päästä. No niin. Nyt on aika lähteä kohti Honkajokia. Siellä on vielä muutama pikku juttu on, mitä täytyy tehdä, mutta ne keritään tekemään sitten paikan päällä tänään, että pissapoika on laittamatta ja vähän lisäpainoja täytyy pistää vielä peräluukku ennen kuin tai testille. No ainakin lisäpainot ja huomiselle kisaan sitten se pissapoika, mutta tässä vaiheessa suuri kiitos Vertaselle. Se on ollut tosi aktiivisesti mukana tässä projektissa. Ja tietysti muillekin yhteistyökumppaniille. Ei mitään, lähdetään katsomaan, että pääseekö tällaisella virityksellä mihinkään. Moro! No niin, nyt ollaan päästy Honkajoen pyhättöön. Mennään sitten. Täällä on porukkaa enemmän kuin laki sallii ja joka toisella on linja-auto, jos ei melkein jokaisella. Tullaan märäntyneen lälteellä, mutta ei sen väli. Mennään ihmettelemään. Täällä on
Porukka jo testiille menossa, kun me tullaan vasta pelipaikoon. Mennään katto. No niin, heitetään kypärä päähän ja käydään koittamassa sitten ensimmäiset pienet testit täällä Honkajoella. Ensin vielä käydään jännä pissulla, niin sen jälkeen vedetään. No niin, kerta on rykästy ja aika oli joku 41 päälle vähän. En nyt mitenkään muutaman kerran nostinkin tuolla takasuoralla, kun tuntuu, että tuo huutaa ihan kuolemaan tuo vehejä, mutta se on nyt. Odottelua huomisia tardoja sitten ja asennellaan vielä toi mun pissa poika, kun se on ihan mahdottoman kokoinen säiliö. Mahtuu sinne litra. Onko se litra? Oho, on se 1.4. Ei kun nyt mä tiedän, kun pistään suoraan letku mun suuhun, niin mä voin juoda kesken ajon tuon. Niin no, mitä pannaan joukkoon? Pistetään vähän jäykkään, niin voi ajokulukin. No niin, nyt ruvetaan suunnittelemaan täällä vehkakorpireikeriä tuohon viestaan. Katsotaan nyt mitä näistä saadaan. Saadaanko mitä? Järkevä. Ruvetaan puntaroomaan ja jousia ja ihmettelemään. Siinä löytyi, kun kävin kollaamassa kotona näitä kaikkia jousia ja löysin kyllä tosta jonkun Opelin kaasukki, mutta jos täytyy lisäksi koittaa semmosia. Juu, siellä on nyt peräkärry lisäiska. Kello repii 10, mutta joo. Ja 5:ltä joutuu lähteä. Katsotaan sitä. Löytyi Pemarinkin, mutta no on kyllä niin lyhkäiset, ettei nuolla kyllä ole mitään tekoa. No nyt olisi lisänä mennä. No juu. Sahataan tonne vaneerista saatana kiekkoon ja sen verran väliin, että saadaan vähän painetta. Nää vois kyllä olla puoli hyvän mittaiset, ois kyllä. No, katsotaas pian, mitä tapahtuu. Asennuspituus 24. Suurti piirtein. Jos nyt jälkiä kattoo, niin tuossa voin olla puolesvälissä tossa ja Honkajoelle, kun on taittanut, niin tuolla olisi tuolla ylhäällä, että se on mennyt aika lailla pohoji, jos tuo nyt pitää paikkaansa. Tarina ei kerro. Mitä? Mutta täytyy mennä tietää, mitä me kuvataan aina nyt jumalauta, eikö me ei täysin saada se? Se on paras. Ei, kaikkia tarvitse tietää. Tää on tästä suoraa toimintaa. Tuo jäi nyt. Jaa, no on se hyvin. Hei, mikä se oli? 2. Niin, mutta tässä on nyt sama asennuspituus tietysti kuin tuossa edellisessä. Meidän täytyy tosta katsoa kanssa iskurinkin. Mutta mitä jos katot nyt kuinka syvälle toi, meneekö se kuinka putkelle toi jousi? Onko se nyt se asennuspituus sopi? Onko tää kuinka piukasa täällä? Ei oikein mitään. Laske vaan. Ampuu. Se on helvetin vinosa. Se voi ampua sitten sieltä menet pois. No mä pidän tosta jalalla. Vähän jos. Oi. No mutta kyllä tuokin on aika paljon painaa toi juttu. Markku, mene seisoon tuohon. Markku toi alasin tuo. No, 260 kiloa. Markku, hyppää jousille. Täytyy vaan ketikkaa. Tällä ente. Nyt tuli 150 kiloa lisää. Mä nousen ensin löysän pois. Joo. Onko tyhjillä? Oo. Onko nollilla? Oo, ei ihan. No, tai olikin jo äsken, juu. Otas asennus. Siitä 10 senttiä on se meidän se lattiasta. Nostin haareunaa.
Se on aika tarkkaan 7-8. Nyt täytyy saada toi... Mitä? 10 senttiä alaspäin. Nonni, no vaan painan. Aika lähellä. Katsotaas. Mittaas. Kun se lähtee. Se oli 7-8 ja nyt se on 7-2. 6 senttiä. 6 senttiä vielä. Nyt se on 6,5. Ja nyt siellä ei ole enempää sitten meillä enää. Paljon siellä olisi? Aika äkkiä menee putkelle tosta. No menee, mutta sitten se ei kallista enää, kun se on pois. Tuolla on muuten hepan noi pilstein. Joo. Sieltä saadaan pitkää vieteri. Se ei enää riitä. Mutta kätän nyt... Mutta voiko se olla nyt meidän asennuspaine tuossa? Jaa tämä? Niin. Ei no se. Ei jo, ei jo. Kyllä se meni jo liikaa. Pitää hakea vaaka. Mutta kun mun mielestä tämä näyttää niin kauhean kauniilta ja hyvältä tämä punainen jousi, niin jätetään nämä. Mutta nyt olisi hyvä testata se, että paljonko siitä olisi, mutta kun meidän täytyy panna se toisen, niin sitten tuonne, missä on auto päällä. Paljon siitä on varaa mennä putkelle. Tuokas ampuu tuolta pian kassille koko vehi. Meneekö tää livenä YouTubeen? Meno. Mistä nyt toi? Ei. Markustakin jotain hyötyä. On se. On se. Naapurista. Roksit, meno. Juu. Vielä. Siin. Vielä vähän. Ei pysty, kun se menee. Nyt. Anna olla siinä. Pysy. Nyt on kaikki paino päällä. Se ei vielä putkella. Ei jo. Paljon nousee, nyt nosta. No tää on 6,9. Nyt lähtee nousee. Juu. Mä löysä pois. Ei oo. Nyt! Nyt löysä. Tai tuli? No 7,7. 6,9, 7,7. 8 senttiä se... Ui! Kato, nyt melkein osu nenän varten. Joo. Ei tätä käskyä. Ei tiedä mitä tästä hommasta tuloa, mutta kuhan nyt ihmetellä. Painetaan se putkelle tuossa painon alla. Niin, mutta kyllä tuo... Näyttää siitä paljon sillä olisi oikeasti niin kuin on sitä... Ja niin koko niin. Isku. Joo, no katsotaan. Mitan. Ja mä nostan ylös. No, tuokaa mitta. Tuu pois sieltä, mä vaan no, vien sen putkelle. Älä. No, mä pidänkin. No, se meni taas lumaan. Se on muuten no. Putkella. Nyt tullaan tää vittu ihan hulluja jo. Mutta nyt patsen siitä sen... Kyllä ihmiset pitää meitä tyhminä. Ei kun painu mittaa vartta lisää jumalauta, kun ette voi sitä sillä lailla laittaa. Millai? Että täällä on tilaa nousta. No. Jaa, niin juu. Onko se jarru päällä? No ei oo. Missä se on? Osaatko sä käyttää se rullamitta? No nyt. No meidän lukee asteikkoa. 7,5. Ja sitten pidät kiinni, ettei se jousi. Niin, että on sormet välissä. Niin, nyt lähtee. Joo. Nyt on auki. 8,5. 7,5. 15 senttiä. 15 senttiä meillä on nyt joustoa. Vaikka se vakiotolppa, mikä meillä oli äsken. Ei kun tää meillä on ollut koko ajan. Joo, mutta se mikä oli kesteis. Otetaan se. Se menee odottakaa, otetaan vakiotolppa. Nyt vaihtuu. Onko siinä? No vai se siinä. Sitä sormia, jos siellä jousen välissä pidät. No, mutta ei se nyt heti sitä paina pohjaa.
No ei, mutta aika nopeaan, että voisitko sä ottaa sitä varresta kiinni? No, painan nyt. Joo, no nyt tää meni oikein, tää meni, jätetään tollai, lämmitetään pillillä tontti. No tää on 7. Mitä mittaa paikallansa lattiassa, Markku? Tässä sä painot tätä nyt enemmän. No enkä painanut, kun putkelle nämä molemmat nyt painettiin. Niin, mutta tois mennyt vielä tuo toinen. Eipä olisi, kun siinä oli jo ihan nolla. No se oli 70 ja... Nyt! Meni liikaa. No mutta sentin on... meni. 7-8. Paljon oli? 7-8-7. 7... 28 tuntia. Jaa, mutta mä katson yläreuna. Mä katson alareuna. Oho. No, no paljon siinä oli eroa? No varmaan sentti. Ei ollut puolen sentti. Eli ei juuri mitään. Ei siinä mitään. No, pist... Haluatko sä vielä tehdä sillä, että painat molemmat tolpat sinne, niin mä painan ne alat. Niin mitataan, kun mä saan. No ei, kun pistetään nyt noi punaiset just. Ne on niin kivan näköiset. No niin. Pääsee huilaamaankin. Meillä jäi nyt kokeiluvaihtoehtoista seuraavaan kertaan noita muita. Pistetään punaiset tosta ja sitten kaasut tosta lisäksi, niin on varmaan ainakin hyvä. Moro. Ja... Taka toi... Mikä pituus? No kun näissä ei kauheasti ole tuota... No kun ne on niinku ihan sama. Niin. No mä menen tähän nyt näin. Joo. Paljonko tää painuu? No se on 2,5. Ja nyt? Nyt sä otat ton toisen. No kun se ei mene mihinkä. Sä sitä ainakaan... No ei oikein mene mihinkä. Oho, mitä mä kuvaan tuota lattia. Pannu uudestaan. Mukas kevenee tää otema. 30 ja... Mennään se pari sentti. Se on siinä. Se on siinä. Tää on Honkajoelle tää alusta. Se on niinku tehty. Kun me ollaan se tehty. Sitä. Mulla on meillä on toi lukitus hitsi heppi. Pannaanko siihen puristimet vai paksaa sen vaan? Ja tai hanskaa. No mä painan jalalla tosta. Tää. Kyllä se sinä. Haluatko sä kuvata? Mä kuvaan. Mihinkään näin. Äräkkiä. No niin. Leves. Kat... Mitä tänne on? Täällä on joku jokkispatentti. Onpa yllätys. Ei voi olla. Pistetään takaisin. Oli se kaikki sillä puolella? Oli. Ei vittu, toi mun holkkini on nyt tuo. Mä tein tänne tänään päivällä tommosen pienen pialaveteläisen, kun se puri vähän kiinni alkas. Näytän nyt, kun mä oon porannut sitä. Niin se on vähän. Onpas saatanan pyöreä. On. Oh. Plasmalla. Porannut plasmalla. Sepä. Eipä siinä mitään. Lyödään pakettiläjiä. Nyt se pysyy. Jaa, menee se pikkuinen. Tässä on vaan se, että kato. Tuoteko on muuten... Se menee, kato. Nyt vaan niinku... Muutaman sentin syvemmälle, niin se tekee hyvää. Kato, se pysyy se keula. Eipä se vaikuta siihen mitään. Tää vaikuttaa. Vaikuttaa. Ja se junttaa, että se vie päivän mittaan tuonne paljon syvemmälle, kun toi vähän venyy toi lauta. Joo. Ei näistä tiedä ennen kuin huomenna illalla kerrotaan lisää. Niin, katsellaan huomenna ensimmäisen testin jälkeen. Ei kun mikä, se oli joku varmuppi vai varmappi vai mä en tiedä. En mä osaa Lontoota. Ei tiedä. Joku varmaa. Kumminkin. Joku kumminkin. Testataan niitä ponderin käyttöä. Pannaan sitten tolppa läijää. Lähdetään asentille. Juu, moro. No niin, jouset on saatu
paikallensa ja lähdetään tai ollaan pian kotosalla 5 minuutin päästä, niin 5:ltä soittaa kello. Lähdetään taas kohta kohti Honkajokia ja mennään pajoittamaan auto viimeiseen tikkiin ja huomenna ruvetaan vetää. Honkajoille päästyen pajoteta viesto tästä kuntoon sitten seuraavaksi. Pistetään tolpa paikalle. Lauantai-aamu viimeistely. Mainoksia kylki. Nyt lähdetään pian testaamaan tuo warm-appi, toi ponderi, se pelaa. Samalla näkynyt, että oliko niistä etujousista mitään hyötyä, kun niitä vähän pideltiin. Kai no ainakin tuntuu paremmalta. Mennään koittaa. No niin, warm-appi sitten. Se oli pientä puskua, mutta eikö se siitä päivän mittaan, kun saa vähän lisää kilometriä alle, niin rupia luonaamaan. Välillä tulee jotain pieniä, mutta se kuuluu pelihenkeen. Kunnioittakaa
vähän toisia ne kun ajat, ei mitään sikailuja, niin silloin se hyvä tulee siihen. Jaaha. Pian se olisi ensimmäinen lähtö käsillä sitten. Nyt rupeaa olemaan jo, ei muuten ole jännittää, mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että syke on joku 100, varmaan joku 150 voisi olla. Harvoin jännittää, ralli on semmoinen mikä jännittää. Tää täytyy sisästää tää lähtö, kun valo syttyy, niin silloin lähdetä. Eikä sillä, että kun se syttyy ja sitten kun sammuu. Lähti takaperi käymään. Saatana. Täytyy vaihtella sammuttaa. Näköjään. Näköjään. Se hajottaa. Kaikki saatana jakohinnat ja kaikki.
Torletilla. Isolla pojilla. Renkaat tuolla vähän auringossa. Oli niin jotenkin liukkaan nolon. Nyt on saatu mainokset kylkiin ja siellä on nyt... Ajetaan jo. Ei kyllä näe yhtään, että mikä lähtö siellä nyt on, mutta... Siitä sitten vetoja. Joo, mä olin ykkösaikaajojen jälkeen 13. Ja oliks 23 kuskia yhteensä, että ihan ok. Tai siis mikään ihan ok, kun tosi hyvin tällä autolla. Ja oli joku 40 kierrosaikakin siellä jo, että ruvetaan olemaan linjoilla, vaikka tässä ne on paljon ajettu, mutta koitetaan pysyä taas muitten mukana. Jotenkin vähän.
siellä on mitään tukilaakeria. Toi relevi tosta toi lakkarauta. Milloin meni? No kas, ihan ok. Vähän kun meni toi eka kurvi vielä. Oliks jotain onkelmia? No ei nyt mitään suurempi. Ratti vaan irti. No, vois sen laskea, niin se on vapaana. Pistää tonne. Toinen alakuera ajettu. Meinas ratti jäädä käteen. Varmaan Inkaarilta näyttä, mutta... Ekas kurvis pientä nahinaa ja... Nyt sitten nostin ylälinkkiä perän päältä. Kolmisen senttiä pari reikää. Et katsotaan, jos läpäis vähän tosta viivasta paremmin. Täytyy täällä nyt koittaa tehdä säätöjä, kun ei ole kotona kerinnyt. Lähdetään katsoa se viimeinen aika, josta nyt ollaan tällä hetkellä 14, että ollaan johonkin finaaliin pääsemässä. Jatketaan. Jaaha, se olisi sitten kolmas alakuere. Kyllä tarkenoo. Saatana, mulla loppuu vielä tästä varmaan nakkukin tästä autosta. Ei oo laturi. Thank you.
se oli ensimmäinen vinaali sitten. D-vinaalia, 5 kierrosta. Pääsee syöttä. Kaksi jatkaa sitten C-vinaaliin. Tää lähdetään nyt niinku paalupaikalta tällä hetkellä. Olin kokonaisajoot 13. Siellä kiertää kun päin vittua meni. Oli semmonen. Kaikki vituuksi vinaali. Lähtö ja pyörähdys ja kaikki. Toi vittu. Katotaas vähän vaurioot. Siinä on. Tuo oli niin kovaa muovia noi, että on lähtenyt toi. Hiukan on keulo kun puhallettu ja tuulilasi on vainaa ja kuskin oven tuli vähän lommoa ja tonne kerkesi joku hiukan osua. Tää kylki on niinku uusi. Se oli semmonen rossikokeilu tällä kertaa. Tai vähän nyt jäi kaivelemaan nuo omat ajovirheet, mutta ihminenhän mäkin oon ja virheitä mäkin teen ja sellaista. Ei mitään. Kiitos kun katsoit videon ja olit reissus mukana ja palataan taas ensi kerralla. Morjes!